Ja ennakkoon tosiaan 7-4-2, Anne Penttilä on juossut 2-21-30 ja 3-7-3 numerolla juoksella Silja Rönkälahden Ahkerasta 2-21-84. Nämä niin kuin kaksi ennakkoasetelmissa nopeinta aikaa. Ja tuolla kohta tullaan tuonne 2 kilometrin kohdalle ja siellä mennään tuonne 33 sekuntiin. Ihan yhtenä ryppäänä tytöt tuolla etenevät. Arvoisa yleisö, otetaanpa nyt semmoinen loppukiri näissä kannustuksissa vielä, kun tytöt tuolla taivaltaan. Eli numero 220, eli Lotta Mäkinen Jyväskylän kenttäurheilijoille Keulasta. 373. Silja Rönkälahti, Ahkera ja Anni Penttilä Veikkola Veikot. Tässä järjestyksessä nyt mennään tällä hetkellä. Juostu 500 metriä ja 1.33 suurin piirtein, eli mennään tuota 2.23 vauhtia noin. Kohta täyttyy tuo 600 metriä, tästä tulee erittäin jännittävä huipennus tälle kisalle. 1.47.8 on tuo 600 metrin väliaika. Siellä nyt sitten komealla askeleella vedetään tuolla. Ja näin käännetään loppusuoralle. Lotta Mäkinen Jyväskylän kenttäurheilija. Silja Rönkä, Lotta Mäkinen katsikko. Lotta Mäkinen, sitten Silja Rönkä. Noin. Siinä oli kyllä tiukkaa kohti kolmannesta tilasta. Sen näin, että Anu Penttilä Veikkola Veikosta käsittääkseni oli neljäs tässä juoksussa. Ja 2.20.05.